Riku vastaa Jonne. Joona Mustonen, Vantaa Sampo, Erik Leikkari, Seinäjoen Paini Viere. Joku tauko tässä. Riku vastaa Jonni ja SM-kadeetit Rovaniemi 2017 painivat finaaliin pääsystä. Molemmilla hyvät ottelut tähän mennessä alla. Huuatko Karille, että ehtii sitä Ville? Missä se Kari? Kakkosmatto. Juha Tuulisen kyllä lähtee jo verran toiselle puolelle. Seinäjoen painimiehet odottelevat kakkosmatto. Niin, ottelu pääsee alkaen. Löysikö Juha? Ei, levittelee käsillä. Odotellaan rauhassa, eli Leikkari laittaa tuolla rikoilla katsomassa ja tulee kyllä aivan kohta maton. Riku edellä noista. Keskitys, keskittyminen koko ajan siihen, vaikka tuomari tulee siihen väliin. Liikutuksen kautta. Viisi sekkaa. Liikutuksen kautta. Kari. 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 Liikuttamaan vai? Imuroimaan vaan? Nyppimään? Tekemään? Nyt vaan väkisin liikkeelle, just noin perään noihin jo! Nyt pitää seurata ja olla aktiivinen. Yksi kerta käy hakee pinnat pois. Uudelle vaan. Ei jää nyhjäämään. Liikkeelle, liikkeelle. Nyt pitää minuutti tehdä. Pitää tehdä, Riku.
Lähtee hakemaan. Sininen passiivinen. Riku hakemaan vaan nyt. Hakemaan vaan nyt sitä kovasti. Puoli minsaa, anna mennä Riku, anna mennä nyt. Lähet vaan laittaa vauhtia, noin just haastamaan sieltä. Toinen käsi perään, oikeesti hai vaan. Vielä vaan, hakkaa haasta, vie. Hyvä Jonni, hyvä tilanne, hyvä Riku. Nyt kova rynkäys. Missä punaisen piste on? Varoituspinna. Nyt pitää mennä Riku. Kovaa, vielä on kyppi aikaa. Vielä vaan. Kerran hakee Riku sieltä. Kerran hakee. Lyönti. Just noin. Joo, hyvä. Hyvä Jonni, hyvä Riku. Siinä oli paikassa siellä taiteltiin.